Suona Kononen tosiaan Reino Rinteen tyttären poika ja on Reinon myös tuntenut nuoruudesta ja lapsuudestaan saakka, ja hän on myös toimittaja, taiteilija ja tehnyt hänen Reinon teksteihin pohjautuvia näitä lauluja. Ja tässä vaiheessa kuitenkin ennen kuin aloitamme, niin jos keittiö jakaisi kuusenkerkkä juomat ja Reinon tyttärenpoika Suona Kononen niin avasi juhlamaljat Reinon Rinteen kunniaksi ja kertoisi omasta näkökulmastaan Reinon Rinteestä hyvää. Tehdään näin. Joo, pikkuhetki. Joo. Hyvä. Kiitoksia Kitkan viisaille kaikille muille paikalla olijoille. Oli mukava saada kutsu tänne. Todella hienoa Reino Ukin Liki-syntymäsaaren vieressä juuri tänä päivänä, kun syntymästä 100 vuotta tulee, niin hänen tekstejä teille esittää. Ensi alkuun tälle jo mainitulle Kitkajärvelle, jota moni varmaan tänään on soudellutkin, niin Rinteen tällainen elegia Kitkajärven pinnalla. Eräs henkilö on täällä, jota pitää kiittää siitä, että hän tämän kauniin sanan haluaisi antaa minulle etunimeksi. Esitellään teille koko porukalle Reino Rinteen tytär Leena Rinne, entinen nykyinen Leena Kononen, äiti. Täällä on myös toinen Rinteen tyttäristä paikalle, Heli-Petra Rinne, entinen nykyinen Heli-Petra Ekström. Suoraan kutolle. Jos haluatte tapahtuman jälkeen Rinteestä suoraan käden tietoja, niin kannattaa Rinteen tyttäriä sitten haastattaa. Itse tosiaan niin kun asun Joensuussa, tuossa jo Mika esittelikin, parikymppisenä nuorena poikana 90-luvun puolivälissä, niin ensimmäisiä Rinteen runoja uskaltauduin säveltelemään, ja niitä Ukin kanssa sitten yhdessä silloin viilailtiin, ja hän toiminnan hyväksyi.
mitä julkaistiin silloin 90-luvulla C-kasettina. Mutta sen pidemmälle se julkaisuhanke silloin ei edennyt, ei menty vielä ihan levylle asti. Nyt sitten 100-vuotisjuhlavuoden häämöttäessä viime vuonna rupesin valmistelemaan näitä vanhoja ja uusia rinnesävellyksiä levylle ja levyksi tehdyksi. Se näyttää tältä. Sen nimi on Rinne. Arvelin, että levy ei muuta nimeä tarvitse, kun Rinne on aika hyvä ja ytimekäs. Ihan niin kuin tohtorismies Sillanpäivä tuossa mainosti, niin minäkin sanon, että keikan jälkeen näitä voi sitten vaikka ostaa. Pieni myyntitiski on tuolla Porstuassa, vai eteenkö se on täällä? Sekä. Joko kaikilla on maljet, joko nostetulla? Puttuuko vielä? Minä voisin ottaa kannattaa. Ai tossa on täällä. Vai onko se? Onko kaikilla? Yhdeltä puuttuu siis sen takaa. Siitä ne tulee. Sieltä tulee vielä viimeisen. No niin, eikä tässä. Posi on karhulle ja ekosenaattorille Reino Rinteelle. 100 vuotta tasan juuri nyt varmasti. Reino Rinteelle. No niin, minä ryhmittelen nämä muutamat laulut, mitkä teille tässä lopuksi esitän, niin vaikka vähän niin kuin kronologian muotoon. Mennään aluksi, ei ihan sinne 100 vuoden taakse, mennään 30-luvulle. Reino Rinne on nuori parikymppinen mies. Vai poikako vielä lienee? On pitänyt tehdä jo metsätöitä, mennä teet isän astumaan, mutta kirjoittaja sydän sykkää jo rinnassa. Vihkoihin syntyy luontorunoutta. Vielä nämä 30-luvun tekstit eivät ole niin ehkä taiteellisesti jykeviä ja merkittäviä, että ne kansien väliin pääsisivät, mutta jostakin pitää aloittaa. Tällainen herkkä parikymppisen Reinon tunnelma teksti kuin suloisin tuoksu. Minä tunnen tuoksun huumaavinta. Minä tunnen tuoksun ihanan kultaisen runon. Tunnen tuoksun tuoksuista suloisimman. Ja siitä tänään hienoja säikeitä unon. Sua angervo, siitä rakennan kesän ja aurinko. Tunnen tuoksua, keton nurmen, luman ja maan runoista kaikkein kauneimmassa. Runon siivillä, kultaisilla, jätän surut ja minä jätän. Runon siivillä, kimmeltävillä, unohdan surut ja minä unohdan ikävän. Siellä viivyn vähäisen.
minulle tulokaa ikävänne, niistä kokoan seppelejä. Niistä laulun tein. Minä tunnen tuoksun, tuoksun huumaavimman. Minä tunnen tuoksun, ihanan suolisen runan. Tunnen tuoksun, tuoksumista suolisimman. Ja siitä tänään hienoja säkeitä kuvaan. Toinenkin näyte tästä 30-luvun nuoresta Reino Rinteestä. Hänellä oli luontoteemojen lisäksi oralla myös muita semmoisia piirteitä kirjoittamisessa, mitkä tulivat seuraamaan halki koko hänen kirjallisen elämänsä. Hänhän oli, ei ehkä voi puhua välttämättä mustavalkoisesta, mutta hänellä oli hyvin vahva tämmöinen vastakohtien asettelu semmoisena kirjallisena tehokeinona, että tuotannosta löytyy tosiaan niin kuin sivistys, teknos vastaan luonnontila, helvetti vastaan paratiisi, kaupunki vastaan maaseutu, pohjoinen vastaan etelä ja totta kai myös sitten niin kuin Jumala vastaan saatana. Tästä jälkimmäisestä ensimmäisiä Reino Rinteen jumalarunoja, jossa myös tämä hänen vastapuolensa vilahtaa, niin tämän tekstin nimi on Herrat. Tämäkään ei päätynyt mihinkään hänen tuleviin runokokoelmiinsa. Jäi niihin nuoruuden vihkoihin sitten. Painavasti saat minulta apua kernaasti. Purjehtivat he jäljityksin, he taivaan ja maan hallitsijat. Ei toinen toistaan jätä yksin, nää samat on toimet, matkat samat. Ei kaveri, ei lehätä mitään, purjehtuuli meillä nyt itään. Jos sinulla liian painavasti saat minulta apua kernaasti. Kernaasti. Me yhdessä kuljemme loppuun asti. Joo, nuoruuden runous totutti kielen käyttöön. On minusta väittäisinpä näin, että aika harvinaista on, että joltakin tekstin tuottajalta, sanan käyttäjältä voidaan niin kuin jälkikäteen löytää niin kuin useita erilaisia tuotantoja. Että hän oli luontolyyrikko, pamfletisti, proosa, noin tehnyt, ekologinen lyyrikko, hän oli romaanikirjailija, hän oli sodassa TK-mies, teki paljon rintamareportaasia, hän oli sanomalehtimies, hän oli paikallishistorioitsija. Löytyy varmaan niin kuin kymmenkunta erilaista tämmöistä lohkoa, millä kaikkialla Reino Rinne sanaa viljeli. Jokaiselle niistä urheilukirjallisuus tietysti yhtenä vielä. Sieltä löytyy kyllä, voisi sanoa melkein, että jokaiselle jotain lastenkirjat, kun nekin on ollut mainita, Satu Kautio tässä. Et ei ole niin kuin yhtä rinnettä tosiaankaan, eikä edes yhtä kirjallista rinnettä. Sieltä löytyy vaikka mitä.
Mut väittäisin kyllä, vaikka tutkija olekaan, niin kyllä niinku korkeimpia huippuja, mitä Rinne kirjallisesti saavutti, niin kyllä se tuli niinku runoilijana. Se on mun mielestä se Rinteen runous tuota, ihan maailmanluokan meininkiä. Saatan olla vähän niinku näkökulmainen tässä, kun näin sanon, mutta eräs esimerkki hänen fantastisista teksteistä, missä hän sitouttaa itsensä niinku aikaisempaan kirjalliseen traditioon, on juuri tämä Pertin äsken hienosti petama sammalin nostaja. Rummuttavat pensaiden pimeydestä, minä sähkötän tällä selvä kielellä. Raivin vasaran ja moukarin isku, kuten Majakoski ennen minua. Thank you, Charles, for that. Sammal tätä kulttuuria peittää viikunan lehtenä Adamin ja Eevan haaroja. Siitä minä olen kyllä Matti, ettei niillä ollut mitään. Se on myöhempää imellä vaikka. Tahtoisin repiä epäilyttävät verhot, viitat, kaavut, riemut, peitteet esiin. Niillä kirkkojen papit ja mahdolliset johtajat ihmisiä saaliikseen ja valtaan sanalle haluvat. Ja piru vie aina vain, aina vain saan. En minä esinny kiltisti ruusukeleuan jalla, muodikkaasti pukeutuneena kuin leijonat. En verhoa orjan tappura tuunua niittyvillaan. Kruunun olen luvannut pohjoisen pettäjille. Totta kai olen kova. En kuitenkaan petollinen. Tämä ammattinikin on. Minä olin minua kaikkaan. Hävetä ollaan. Ei minua lainkaan. Hävetä ollaan. Ei minua lainkaan. Hävetä ollaan. Sammalin nostajan. Kiitoksia. Se sävellys tuli tunteikkaalla tavalla samana päivänä kuin Leena äitini soitti Kuusamon sairaalasta vuonna 2002, että Reino Ukki on nyt nukkunut pois. Kävelin Joensuun kodissa kirjahyllyn ääreen ja otin sieltä jonkun Rinteen kirjan ja rupesin lenomaan sitä ja siihen sanat tuli ihan sitten joku. Sanat ja sävelet loksahtelivat paikalleen ihan tosta vain. Sammalin nostaja. Yksi Reino Rinteen keskeisiä
keskeisiä tekstejä, jos puhutaan Kitkajärvestä ja Kitkan vesistöalueesta ja kuusamalaisesta luonnosta, on tietysti Kuusamon kosket. Tämän kappale sai luvan myös aloittaa tuo Rinne-levy. Tämä on siitä mielenkiintoinen teksti, että tästä löytyy varhainen versio Koillissanomista. Oliko se nyt 50-luvulla ensimmäinen? 54. Joo, 54. Vielä ne kuohuvat nimellä ensimmäinen tämmöinen runon siemen, mistä sitten koko runo myöhemmin pulppusi ja kasvoi. Mä oon ymmärtänyt näin, että ne Kitkalaisen pakinat ja muutenkin se lehtityö, niin se oli tavallaan semmoista niin kuin koelaboratoriota monille teksteille, että ne runot saattoi olla siellä jonkinmoisena raakaversiona vastatulleena ja Rinne myöhemmin niihin sitten palasi ja saattoi hioa. Että nykyään ehkä kirjailijat saattaisi heittää nettiin jotain koepalasia ja katsoa mitä yleensä tykkää. Ehkä palata johonkin sitten, mutta no, silloin oli internet, kun Reino Rinne eli, mutta hän ei sinne kyllä omasta tahdostaan mennyt. Sukulaiset häntä sitten sinne olivat viimassa. Okei! Vielä ne kuohuvat Kuusamon kosket laulavat vapaina vahtojen virmat. Vielä ne kukkivat kuohujen kosket pauhaavat kisaten kokousten kirmat. Vielä on vapaana Kitkan huoma Oulangan könkäät orjuttamatta. Kahvetta kirmaa jumalten juoma, hyrskyjen valta on horjuttamatta. Niissä on mahtia, niissä on voimaa. Uhmaten aikaa ne pyöryy, ne voittaa. Ihmisen kylvämi tuntonsa soimaa. Voimansa kunnossa uneen soittaa. Kiuta köys, mahtava kuorma. Jyrävät niin kuin ukkosen urut, näittenkö nääntyän siis vuoro. Tuoni täyttäisi kuohuvat urut. Uhkaavat kahlitat päitsiin panna, kauneuden valvonta kaikkea vielä. Teknos ei tunteille arvoa anna. Suomi on itsensä tuhojan tiellä. Niillä on valtaa, niillä on voimaa. Meillä vain henkinen taistelutarmo. Ei sovita armon. Aina ne kuohuvat Kuusamon kosket laulavat vapaina vahtojen virmat. Aina ne kukkivat kuohujen posket pauhaavat kisaten putousten kirjat. 10 000 vuoden takaa elämän säveltä meille ne soittaa. Tämä on vakaumuksemme vakaa, vakauden sanoma lopulta toittaa. Sanoma
Joo. 70-luvun mittaan Rinteen teksteihin hiipi kasvavassa määrin semmoista miten voisi sanoa? Se oli aika kitkerää ja aika mustan puhuvaa se teksti. En tiedä, onko Rinteistä väitellyt samaa mieltä, mutta musta hirmuliskojen aika vuodelta 77. Se on hyvin niin punk-rockia suorastaan. Että etenkin se uforismilaitelma sillä lopussa, sillä ei kyllä valo juuri pilkahtele. Se on ihan hurjaa tykitystä ihmiskunnan kuoleman matkasta ihan kaikki tyynni. Se tuntuu jopa suorastaan lohduttomalta se kirja. Jokunen on tullut sävellettyä näistä Rinteen mustimmistakin teksteistä, loputtomista teksteistä. Tähän vaikka näytteeksi semmoinen, kun on aika kuunnella. Se oli Rinteen oma suosikki näistä meikäläisen pikkusäveltelyyrityksistä. Mä oon siihen levykanteen skannannut vanhan kirjeen, jossa se sanoo, että tämä kappale pitäisi soittaa kaikille hallitsijoille ja takoa se heidän kalloonsa. On aika kuunnella. On aika kuunnella hiljaisuutta. Ei laula lintu, ei mikään eläin kutsu. Tämän me viisaat ihmiset olemme aikaan saaneet. Tämän olemme luoneet hirmuliskot. Joen kuomiin syömään puut ja juomaan veet kurlaamaan. Oksentamaan. Elämään. Kelpaamattomaksi elämään. Vaiennutta viulua on aika rukoilla, elämä tule takaisin. Niin silloin ei voi jättää esittämättä runoa nimeltä Anna minulle atomipommi. Yeah.
Se ei ole niin kaamea kuin ajattelemme. Se ei jätä jälkeensä kärsimystä, hätää, vajavaisuutta. Ei, sen jälkeen ei ole mitään. Minä ajattelen aivan toista, tämä minua hikoiluttaa. Maan piiri muuttuu kaasukammioksi, aivan kuin kaameista kammottavia Auschwitz. Paljon suuremmaksi kaasukammioksi, todella, todella helvetiksi, jossa jokainen elävä olento menehtyy, menehtyy samaa syöpää. Kun tätä lähitulevaisuuden todellisuutta itsekseni ajattelen, en voi pysähtyä ja olla sanomatta, isä, anna minulle atomipommi. Anna minulle atomipommi, käytän sitä aivan toisella tavalla. Kutsun ihmiskunnan rohkeimmat runoilijat idästä ja lännestä. Puramme sen alkutekijöihinsä, mitä töimme teknikkojen työn. Taipopamme kaikki ydinpommit yhdeksi kimpuksi. Yhdeksi suunnattomaksi kimpuksi, jonka räjäytämme kerrallaan. Se on kuin paru alku. Tapahtuu uusi luominen, kaikki tarpeet on häviää. Elintason kasvot sulavat. Nälkä, kateus, viha, kuin paha kuin katoavat. Sen jälkeen asumme teltassa, jurtassa, turvekodissa. Kuljemme suksin ja soutuvenein, iskemme iltaisin ilpeästi tarinaa. Löytyy sitten erilainen runoilijarinne vielä. Teksteihin tuli uutta semmoista, uutta valoisuutta. Ei ollut pelkkää tätä apokalyptista lopun aikojen näkyä, vaan luonnosta tuli myös virtaa ja voimaa, henkeä. Näitä 80- ja 90-luvun monia rinnerunoja leimaa tosiaan sellainen ihan erityyppinen henkevä valoisuus kuin noita 70-luvun visioita. Näytteenä näistä valoisista rinneteksteistä vaikka Ikimetsän puut niminen runo, jonka säveltelin. Siitä tulee hauskasti esiin se, miten Rinne puhuu puista samoilla adjektiiveilla, millä puhutaan yleensä ihmisistä. Ja tuossa Jumalainen vesikirjassahan Rinne kirjoittaa teki näin, että hän kaikista mieluiten kuvasi puita, että ne eivät lähteneet karkuun. Olivat muutenkin hyvin ihmismäisiä siinä omassa olemisessaan. Ihan taimesta likimaattuneeseen komoon saakka. Thank you.
istun majastain kaukana keskeltänne. Ikimetsän puut, ikuiset kuuntelijat mystisten viestien vastaan. Metsän puut, te rauhalliset vakaat, pelottomat vakaat, suojassanne miksi murehtisin pahaa maailmaa. Suoraan sanottuna Korpihillassa aikaisemmin käynytkään, vaikka on kyllä käynyt Riisituntorillakin monet kerrat, mutta jotenkin en ole kävellyt kai tarpeeksi pitkälle sitten tänne tuota tietä. Mutta Rinne-levy, joka tuossa tosiaan kesäkuussa Kuusamossa ja Posiolla julkaistiinkin jo varsinaisissa julkaisukonserteissa, niin Rinne-levy päättyy kappaleeseen nimeltä Hyvästi ihana maa, ja päätän tämän pikkukonserttituokion siihen samaan kappaleeseen. Rinne erässä tekstissään, taisi olla 90-lukua, niin ihmetteli sitä, että kun presidentit pitävät niitä uuden vuoden puheitaan aina televisiossa, niin aina siellä kehutaan kaiken maailman saavutuksilla, mutta koskaan ei kiitetä Suomen luontoa ja maapalloa siitä, miten on taas saatu elintasoa luonnon selkänahasta raavittua. Tästä tuli moitteet presidenteille Rinteeltä, mutta itse hän kiitti, hän julkaisi kirjan nimeltä Kiitos ihana maa. Sen päätösruno tässä nyt teille sitten vielä lopuksi. Sitten kun olet noussut kuolleista, ja viheriöit. Tuotat iloiten uutta elämää. Nautit elämästä ja sua luotujesi nauttia. Kiitos ihana maa. Kiitos ihana maa.
tuota, erästä rinteen kuvikkokuolmasta löytyy aika tämmöinen hirtehinen ja hilpeäkin teksti. Se on niin hilpeä, että Rinne joutuu pyytämään siinä kirjassa niin kuin viereisellä sivulla anteeksi tämän tekstin alkuperäiseltä tekijältä A.V. Koskimieheltä, että nyt meni kirjoittamaan tätä maakuntalaulua uusiksi. Rinne kyllä vastaa siinä sitten Koskimiehen äänellä, että no, antaa mennä, että nyky-Suomessa niin monta vanhaa kunnon laulua pitäisi kirjoittaa uusiksi. Metsänpojasta ja metsämiehen laulusta ja terve metsä terve vuoresta alkaen, että ei niiden sanat pidä enää paikkansa. Maa ponneton Pohjolan äärillä on tämä risto taistojen tanne. Oli ennen niin reima ja horjumaton, nyt on muistojen toivoton manner. Tämä maa minun mieltäni kaivertaa, tämä kymmenen entisen virran maa. Laaksojen vangittu vuo vain sementti seinihin läistyy. Se mieltäni murjoen mustentaa, oi kymmenen entisen virran maa. Kemi, Tornio, Ounas, Oulu ja Viitoki, muistan huomanne aavat. Vain Ounas ja Torniolainen ehtii, toiset rintani haavoille saa. Kemi, Oulu ja Iinehän vai kertaa, oi kymmenen entisen virran maa. Olit virtan ja vilppauden kotimaa, sitä kannoin leima. Nykytilanne mieltäni kaivertaa, se ahdistaa ja se saattaa. Käyt kahleissa voitos paikojentaa, sinä ruhjottu, runneltu muistojen maa. Kysykää tohtoreilta ja Rinteen tyttäriltä vielä juttuja ja tosiaan pieni myyntitiski tuolla Forstoissa sitten vielä lopuksi. Tosiaan suuret kiitokset Suonalle ja Perkille ja Posion kunnalle, joka tukee tätä kahvitusta ja, tuota, ja tietenkin Korpihillan väelle. Ja, tuota, ja todella mahtavaa, että olette tulleet näin sankoon joukoon tänne ja järjestäjien Kirkon viisaiden puolesta olemme erittäin kiitollisia kaikille esiintyjille ja tuota, teille, että tulitte paikalle. Ja kuten Suona sanoi, niin tässä olisi Rinteen perheellä näitä arvokkaita tekstejä, Reino Rinteen kirjoja tuolla saatavilla, että ne menisi hyvin kotiin, niin tuota, ottakaahan Rinteen perheeseen yhteyttä tuota,